Joo. Siellähän rupeaa jo aurinko paistamaan. Tuleeko vappusäät? Tuleeko vappusäät? Muikeeta. Mut joo, kävin virvokekävelyllä hakemassa vapuksi jo vähän virvokkeita. Ai, alekokkia. Alekokkaliaa. Omenia ostin jo vähän lisää, kun nekin taas kohta loppuu. Omenia. Ai, alekokkia. Virvokelenkki oli kävelylenkkiaan. Ihan kävellen kävin ihmiset. Sitten vähän tuollaista koleslaa, jalapeenoja. Nämäkin oli jossain tarjouksessa, nämä punajuurisalaatit. Otin niitäkin. Nyt on vapuksi vähän virvaketta. Hyvä hakea tuohon jääkaappiin, niin pysyy siellä kylmänä. Ja siitä on hyvä ottaa mukaan. Jos ilmat suosii, niin päästään keteleksellä heittämään lenkkiä. Meinaan maaseudulle. Ei paskakelillä oikein viitti lähteä. Virvoketta on taas. Nyt on virvoketta. Eiköhän näillä viikonloppua ja vappua vietetä. En tiedä, lähdenkö vielä viikonloppuna. En varmaan lähde, mutta vappuna voisi lähteä. Katsoa nyt noita ilmoja. Ei se ole niin päivästä kiinni, mutta voisihan sitä mennä ihan vappunakin. Eli tiistaina tai maanantaina. Joo! Siinä oli Laslon virvokkeet vappuun. Tai tässä. Koronakin tulee vapuksi mukavasti. Joo, siinä on Laslon virvokkeet. Täytyy ne nyt saada mahtumaan tänne ylähyllylle. Ylähyllylle nuo. Huh! Tossa on tota ohraa. Saa jauhelihan. Pysyykö tuolla vai tuleeko lattialle? Mä täytyy nyt tuoda tänne kylmenemään. Pysyy täällä parhaiten viileenä. Muikeeta. Puuromaitoakin vielä on. Ei nyt enempää olisi mahtunut tuomaakaan. Reppu oli ihan täys. Joo. Nyt siellä on ihan hieno ilma, mutta kylmä tuuli on kyllä, ettei siellä mikään lämmin ole. Kumminkaan. Mitenköhän näitä saisi tänne? Tää on vähän huono säilyttää olutta tää jääkaappi, kun ei tänne saa silleen tänne seinän viereen saisi hyvin. Kyllä ne tässäkin viileää. Pysyykö pystyssä? Koleslaa. Punajuuri. Muikeet eväät. Joo, näillä otetaan toikin tänne viileeseen. Muikeesti. Omenat pitää ja saada tonne kaukaloon. Muikeesti. Muikeesti. Säilyvät täällä parhaiten. Muikeesti. Vois kohta syödä vaikka omenan. Joo, näihin kuviin. Ei tässä taas kummempaa. Ei tässä taas kummempaa. Ei tässä taas kummempaa. Ai. Joo, tuli mieleen. Sain keteläksääkin pikkasen laitoa lisää ilmaa. Kyllä näissä nyt on ihan tarpeeksi. Kyllä näissä nyt ilmaa on ihan tarpeeksi. Ja vissiin pysyy vanteella, niin enempää ei ainakaan uskalla laittaa. Onko se tuolta jo lähtenyt pois paikalta? Ei näe tuon oikein tarkkaan.
Pysyykö nää silmä, saatana? Kyllä se näyttää, että se on nyt ihan hyvin pysyy vanteilla toi päälikummi. Onko se tuolta lähdössä? Ei oo. Nyt näyttää, että se on hyvä toi kummi. Te ei pullahda päällyskumi pois paikalta. Te ei passa enempää ainakaan laittaa ilmaa. Täällä on ilmaa nyt varmaan kuin 0,8. Tuosta kun sormella painaa, niin se aika kova rupeaa olemaan tämä kummi. Nyt se on hyvä, jos se toimii. Päästään tällä reissuun. Muikeeta. Näihin kuviin.